No niin miehet. Päivää. Nyt Roger. Tää on noloa, mutta sun on pakko auttaa. No mikä on? Me ollaan velkaa ihan täynnä. Eikö teidän pitänyt mennä töihin? No tässä ollaan työttömiä kuule. Ei hyvä mies olla saatu töitä. Vieläkään? No ei ois Hyvä pakko. mies. En mä pysty antaa alainen rahaa. Anna vähän ees. Ei teillä ole mitään autoa myydä. No tämä vanha Mersu. No jos mä ostaisin tuolle Virmalle sen, niin paljon tää maksaa? No saako sillä 4000? No 3000 mä annan siitä. Anna vähän päälle. No Riita halaki. No tehdään niin. No ei mitään, laittakaa nimi tähän paperiin. No niin. Laita Tino nimisi. No niin. Ja mulla on vikaset nimekki. Ai nekin on mennyt. Nekin on mennyt. Koittakaa hyvät miehet päästä töihin. No, päivää. Mistä tytöt tulee? Kotoa. Onko mitään ruokaa? No justi, laitetaan tässä kahvia. Ei tosta mun opiskelusta tuu mitään. No mikäs? Mulla ei ole ikinä rahaa, mä saan pelkkää opintotukea. Niin? Mä saan 200, varmaan 40. Mun pitäisi ottaa sillä ruuat. Kaikki maksaa vuokra omavastuut. Kaikkeen mä pärjään. Sit mä oon ottanut niitä opintolainoja. Niin mulla on kaikki mennyt. Mulla ei ole nytkään ruokaa. Mä Kun käynyt ton koulun läpi, niin sä saat sit kunnon palkan siitä. Niin, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että pitäisi enemmän niinku opiskeluita. Niinku... No mut se on justiin tää, kun Kaalet on leikannut, mutta sä tiedät sen, että aina Kaalella on toisille ovet auki ja autetaan aina tämmöistä. Ne leikas nyt mun asumistuenkin. Opiskelijoiden asumistuet leikattiin. Nyt mä ennen oli 100 euroa mä vastuun, nyt mulla on 200 euroa. Ei mulla jää yhtään Mut ruokaa. sähän voi tulla aina kotiin syömään ja... Niin. Ja No tehkää mulle ruokaa. Voi hyvä tyttö. Sinä saat oota. Hei, onneksi olkoon, kun sä sait sen vakituisen työpaikan. Kiitos. Kippistetään sille. Millaista siellä on? No siis tosi kivaa ja hyvä työyhteisö on ja ihan siis niinku työyhteisön henki on tosi hyvä. Ja... Paljon sulla on kuukausipalkka? No onhan se siinä 3 tonnin paikkeilla. Paljon sä saat sitten säästöä? No kyllä mä nyt ainakin on yrittänyt ottaa ainakin 500 euroa joka kuukausi siitä säästöä. Ja sitten sä saat myös noi kesälomarahat ja sitten sä saat palkallisen kesälomankin vielä. Niin. Ja sitten kun sä teet noita yövuoroja, niin sä saat sitten vielä enemmän sitten niinku tuntilisää. Joo. Siis tosi hyvä juttu. Miltä se susta itsestä tuntuu? Tosi hyvältä. Joo. On ihan odottavaisin mielin. Niinpä. Niin tää oli eka sun vakituinen työpaikka. Oi, hyvä mies. Jouttiin myymään tuo auto ja kaikki nyt. No nyt ei auto eikä mitään hyvää mies. Ei, me jos pakko rupea opiskelemaan tai mennä töihin tai soittaa jotakin, tehdä jotakin tähän elämälle. Pakko keksiä jotakin. Ois pakko keksiä jotakin. Hei, päivää miehet. Päivää. Me ollaan tässä Jarkon kanssa vähän evankelioitu ja nähtiin teidät tässä ja vähän surullisella mielellä. Mikä on teillä hätä? No nyt on aika epätoivoinen tilanne. Epätoivoinen tilanne. Jouttiin justiin hyvät miehet myymään autot ja kaikki pois. Ja... Joo. Ois pakko saa elämästä kiinni. No, en tiedä ootteko kuullut, mutta on yksi, joka voi auttaa. Me ihmiset voidaan kyllä auttaa toinen toisia, mutta on yksi, joka auttaa kaikessa ja se on Jeesus. Joo. Ja kun turvaa häneen, niin me menestytään niillä kaikilla teillä. Joo. Mä oon kuullut, olisiko mitään kokouksia teillä, jos me tultais sinne vaikka. Ja... Kyllä meillä on ja mitä Jarkko sanoo? Olette aina tervetulleet Telia kirkolle ja musta tuntuu, että te olette käännekohdassa ja te lähdette uuteen suuntaan ja muistakaa kuitenkin pojat se, että sitten kun saatte tätä maallista rikkautta, niin se ei kuitenkaan tuo sitä syvintä ja pysyvää onnea, vaan se aarre taivaassa on kuitenkin se kaikista tärkein, että rikkaus tuo kanssa vastuun, että sitten pitää muistaa niitä, jotka on siinä asemassa, jossa te olette tänä päivänä, koska usein käy niin, että köyhä auttaa vähästäänkin, mutta rikas ei auta paljostaakaan, että teillä muistetaan, että kaikki on lopulta lahjaa Herralta ja lahjaksi olette saaneet ja lahjaksi antakaa.
tulee mieleen semmoinen kertomus perheestä, joka talo paloi ja menetti ihan kaiken. Ja pieni lapsi savuavilla raunioilla sanoi, että nyt ei jäänyt jäljelle muuta kuin se, mitä olimme antaneet toisille ihmisille. Eli jos saatte rikkautta, niin muistakaa niitä, jotka on samassa tilassa kuin te olette nyt tällä hetkellä. Ihan varmasti. Mitä Mertsi? Kyllä. Vielä. Siellä missä on teidän aarteenne, siellä on teidän sydämme. Kyllä. Kannattaa turvata häneen ja usko on kumminkin liikkeelle panema voima, joka laittaa teidät opiskelemaan ja elämään elämää oikein. Kyllä. Me lähdetään nyt opiskelemaan, haetaan töitä ja yritetään muuttaa täällä. Ja mennään kokouksiin. Ja sunnuntaina kirkolle. No niin. Ystäväin, alla päin, ei nyt olla saa. Laululain tahdon näin, katsees kohottaa. Kiitäen, laulaen, Herraa palvoen. Me taas suuren rakkauden. Matkalla me suureen huomiseen. Siksi nyt jo laulaa voimme hymyilleen. Yhteyttä tunnen kanssas ystävää.